Morjesta. Se olisi taas Apassilan asiaa. Mä laskeskelin, että 15 leffaa nyt takana ja eli 16 tulille. No se on tietenkin Maximum Risk vuodelta 1996. Kyseisen teoksen on ohjannut semmonen mies kuin Ringo Lam, joka on muun muassa ohjannut Van Dammelle myöhemmin Replikantin ja In Hell. Mutta leffa, mitä mä häneltä suosittelen, on vuodelta 1992 nimeltä Full Contact. Ottakaa leffa haltuun, meinaan. Se oli ihan perkeleen hyvä vastaus John Woolle, joka silloin dominoi aika lailla toimintakehiä täällä siellä Aasiassa päin. Van Dammella on tässä tupla rooli. Hän esittää semmoista herraa kuin Mikhail Suvorov, joka murhataan Nitsan kaduille. Ja hänen murhaa laitetaan tutkimaan semmoinen mies kuin Alain Moreau, jota myöskin Van Damme esittää. Tutkijat ja poliisit ovat ihmeessä, miten tämä on mahdollista. Ja selviääkin, että hänellä on ollut veli, he ovat olleet kaksosia, ja nyt on erotettu aikanaan toisistaan. Äiti on aikanaan erottanut rahanpulan takia. Alain alkaa sitten tutkimaan sitä murhaa ja sitä tapausta. Vihjeitä tulee sieltä sun täältä. Ja Pariisin kautta päädytään sitten Yhdysvaltoihin, New Yorkiin ja Little Odessa-lähiöön. Sieltä Natasha Henrichin esittämä Alex Minette on lähettänyt sieltä sanoman, tai siis viestin puhelimeen. Ja siellä alkaa sitten selviää, että Mikhail on ollut korvia myöten ongelmissa mafian kanssa ja elokuva on mainio. Mä pidin, tässä oli noin saatanan siistit auton takaajokohtaukset. Tässä oli oikeasti oikein muista hetkeen tollasia nähneeni. Ja mitä muusta mä tykkäsin, tässä on totta kai väkivalta taas näyttelee todella isoa osaa. Van Damme on todella hyvä. Siis meinaan osaa tehdä hienoja temppuja tässä. Ja väkivalta on graafista. Tuntuu luissa. Hahmot ovat siistä ja tässä on oikeasti vitusti hyviä pahiksia. Mun on turha sanoa ketään tiettyä nimeä sieltä. Ne ei välttämättä sano mitään, mutta näitä naamoja kun alkaa sieltä tulee esiin, niin kyllä tunnistaa ne kyllä, että ai tää jätkä, ai toi jätkä. Sitten erikseen jotain tiettyjä juttuja. No, kuten sanoin, väkivaltakohtaukset oli todella hienoja. Mainittakoon erikseen, että tässä oli semmonen saunatappelukohtaus, joka oli todella vitun hieno. Siellä oli oikeesti, mun teki paha vähän katsoa, kuukot otti lättyyn siellä. Ja se oli hieno. Ja sitten lopussa myöskin yhdessä tappelussa vähän vilahti moottorisahaa mukana, joten luovuttakin on laitettu vielä roppakaupalla mukaan. Tähtiä tälle tulee 4 kappaletta. Tää on oikeesti tosi pätevä elokuva. Mulla on jäänyt vähän mysteeriksi, että minkä takia tää ei ole menestynyt. Todennäköisesti sen takia, että markkinointiin ei olla panostettu pätkääkään. Ja Van Damme oli tohon aikaan vähän menettänyt asemaansa, ei edes vähän, vaan todella paljon. Ja tää leffa oli varmaan vähän semmonen olevinaan, vähän niinku B-sarjaan tippumista, mutta mun mielestä toiminnallisesti ja elokuvan juonellisesti YMS, tää elokuva olisi kuulunut ehdottomasti A-luokkaan sinne muiden kovien toimintaelokuvien joukkoon. Seuraava elokuva on 1997 valmistunut Double Team, eli kova kaksikko, jonka ohjauksesta vastaa semmonen mies kuin Tsui Hark. Ja Tsui Hark on ohjannut muun muassa semmoisen elokuvan kuin Once Upon a Time in China. Ottakaa leffa altuun. Todella kova ohjaaja on kyseessä. Ja sitten hän on myöhemmin ohjannut myöskin Dammelle ton Knockoffin. Damme on jonkinnäköinen terroristien semmoinen ihme palkkiometsästä ja silleen, että hän on niinku oikein joku supertähti omalla alallaan. Ja hän on jäämässä eläkkeelle, koska hänellä on tulossa jälkipolveen. Ja viime tehtäväkseen hän ottaa pidätettäväkseen Mickey Rourken esittämä Stavros-niminen terroristi.
Ja no, pidätyshän menee niin perseelleen kuin vaan voi mennä. Stavrosin poika kuolee. Ja Jack Quinn, eli tämä Van Damme, myöskin loukkaantuu todella todella pahasti ja menettää tajuntansa ja herää sellaiselta saarelta, mikä on täynnä modernia tekniikkaa ja entisiä terroristeja, mitä hän on luullut, että ne on kuolleita, entisiä puolia vaihtaneita agentteja sun muita. Eräänlainen saari, missä niin kuin jaetaan tietoa, että mistä kukikin terroristi saattaa löytyä. Ja he vähän niin kuin avittaa siinä asiassa. No, Van Dammehän tietenkin karkaa, koska vaimo oli viimeisimmillään raskaana. Ja hän haluaisi vaimon luo. Ja havuksen sitten siihen, että haluaisi myöskin kostaa Stavrosille. Niin havuksen siihen hän sai Dennis Rodmanin esittämän jatsin. Perkele, kun mä muistin, että tää olisi ollut semmonen 3,5 ja 4 tähden elokuva, mutta ei. Valitettavasti tätä elokuvaa oli aika syönyt. Vaikka toimintakohtaukset oli todella hienosti kuvattu ja kaikkea tämmöstä näin, mutta joku tästä niinku vähän puuttui. Ehkä sitten mennään vähän sitten, täytyisi mennä vähän niin syvempiin asioihin, mutta ei se siihenkään ei tää kuitenkaan mikään, tiedätkö, katsomiskelvoton ole, eikä huono elokuva, vaan tää oli oikeasti ihan pätevä leffa, mutta Dammella nyt sattuu olemaan niin pirusti parempia elokuvia, niin tää ei niinku, tätä oli mun mielestä aika vähän syönyt, ei hyvällä tavalla ollenkaan. Ja no mitä tästä nyt sanoo? No, alun huvipuistokohtaus oli tosi hieno. Siinä oli jopa semmosia juttuja kuvauksellisesti, mitä mä en ollut aikaisemmin edes nähnyt. Ja ne oli mun mielestä hienosti tuotu tähän leffaan. Muun muassa semmonen, että väkijoukosta kaivettiin joku naama silleen. Ja se oli hienosti tehty, kun se kaivettiin ja siihen tuli vielä sitten se kiikarin tähtäin siihen. Ja se oli hienosti tehty. Räjähdyksiä tässä leffassa oli jonkin verran. Toimintakohtaukset oli oikeasti hyviä. Painittakoon yksi semmoinen tappelukohtaus, missä Van Damme tappelee semmoista kiinalaista jatkaa vastaan, joka osaa käyttää varpailla puukkoa. Se oli hieno tappelu. Ja mutta kaikin puolin muuten, niin mun mielestä tästä leffasta on turha enää puhua sen kummemmin mitään. Dennis Rodman ei osaa näytellä. Hän vähän jopa vähän pilasi tätä. Siltä tuli koko ajan niin tyhmää juttua, että mulla alkoi jossain kohtaa silleen, että ei vittu. Jotain muuta nyt, kiitos. Ja oli Mickey Rourkekin vähän. Mä muistin, että sillä olisi ollut tommonen todella isokin rooli tässä, mutta. Ja se olisi ollut niin kuin tosi hyvä tässä, mutta. Mickey Rourke oli ihan ok. Se oli aikamoisen pumppiin kuntoon laittanut itsensä. Se oli aika isossa kunnossa, etenkin ilman paitaa, kun se pamahti paikalle. Mä katsoin, että nyt on kyllä vedetty jotain ihan muuta kuin kaurapuuroa. Mutta ei siitä. Kuten sanoin, leffasta on enää turha sanoa mitään. Tähtiä multa tulee tälle leffalle 2,5 kappaletta. Jossain kohtaa mietin kolmosta, mutta en vaan saa. En vaan saa. Se, mitä pitemmällä vaan tätä leffaa miettii, niin sitä enemmän mulla alkaa tulemaan, että mun tekisi mieli laskea arvosana tässä. 1998 valmistui semmoinen elokuva kuin Knock Off, joka tunnettiin paremmin Suomessa nimellä Täystyrmäys. Kuten mä aikaisemmassa jaksossa mainitsin, niin kyseisen leffan hän ohjasi semmonen mies kuin Tsui Hark. Ottakaa miehestä vähän selvää. Meinaan, mies on todellinen legenda Aasiassa. Sillä on vaikka ja mitä elokuvia. Kuten mä mainitsin jo aikaisemmin, Once Upon a Time in China. Mutta häneltä löytyy myöskin semmonen elokuva kuin Petteri Tomorrow 3, joka on mun mielestä ihan pätevä jatko-osa Petteri Tomorrow -trilogialle. Tai siis se kolmas osa. Alright. No, aletaan nyt käymään itse elokuvaa läpi juonellisesti. Van Damme näyttelee
Markus Rei-nimistä tyyppiä, joka on jonkin näköinen entinen. No kuten toi nimi on viittaa, Knockoff. Knockoff hän tarkoittaa siis piraattituotetta, eli halpaa kopioa. Ja hän on jonkinnäköinen King of the Knockoff ollut aikanaan Hongkongissa. Eli hän on joku sellainen piraattikurko ollut aikanaan, joka sitten on tuonut länsimaisille markkinoille paljon väärennettyä tavaraa. No, hänhän sitten siellä nykyään Hongkongissa toimii semmoisen miehen kuin Tommy Henriksin kanssa, jota esittää muuten Rob Schneider. Niin hän on jonkinnäköinen yhtiökumppani hänen kanssa, että he tekee siellä vaatteita ja tuo niitä markkinoille. Mutta markkinoille on tullut myöskin heidän omilta vaatteilta väärennettyjä tuotteita. Ja siinä sitten tulee mukaan CIA, venäläinen mafia, muut väärentäjät. Ja tää leffa on semmonen, jotain tiettyä juonenkohtaa mulla on sulle ihan turha tästä alkaa etsimään. Sanotaan näin, että siellä aletaan valmistaa heidän housujen kautta sellaisia mikropommeja, joita asennetaan housuihin, ja sitten mä en tiedä, onko niiden tarkoitus nyt sitten räjäyttää kaikki jossain kohtaa. Ja niitä kun markkinoillaan se 500 000, niin voitte sitten kuvitella tuhon. Mutta anyways, mun puolesta se juoni sai olla siinä, kuten mä sanoin, toi juoni on todella sekava. Tähän on lyöty miljoona eri juonta päällekkäin. Tässä on varmasti elokuvassa joka ikinen hahmo sotkeutuu enemmän tai vähemmän tähän hommaan. Toi juttu aukee koko ajan lisää ja lisää. Sanotaan näin, että jos et sä tarkkaan tätä seuraa, niin sä putoat taas aika nopeasti pois. Mutta juoni mun mielestä tässä on ihan sivuseikka. Se mikä tässä on pääosassa ovat taistelukohtaukset ja tappelukohtaukset, ja niitä myös riittää tässä, ja ne on meinaan todella. Sanotaan, mitä pitemmälle mennään, niin sen vakavammin aletaan ottaa tämän elokuvan tekoa. Niin mulle tulee sellainen, että ei vittu, mitä pitemmälle mennään, tämän paremmaksi tämä elokuva muuttuu. Ja tämä vähän jollain tavalla loppuu jopa kesken. Mutta, no mainittakoon toimintakohtauksesta. Esimerkiksi semmonen toritappelukohtaus oli todella pätevä. Siinä oli sellainen, että sieltä tuli ukko ovista ja ikkunoista sisään, ja Damme teki parhaansa minkä voi ja pisti ukkoon pinoon mitä kerkesi. Ja mun mielestä oli hieno toimintakohtaus. Mutta sitten samalla me päästään näissä toimintakohtauksissa päästään myös tähän eräänlaiseen kiinalaisen kautta hongkongilaiseen mentaliteettiin. Eli siihen pitää lisätä jonkin verran huumoria. No, tähänhän oli sitä huumoria menty lisäämään silleen, että mua alkoi jossain kohtaa ihan todellisesti pännimään, että mitä vittua, tämähän on ihan Jackie Chan elokuva. Mutta Jackie Chan temppuja tekee Van Damme. Ja se oli vähän semmonen, että olisi voinut ottaa enemmän länsimaisen tavan lähestyä, koska me länkkärit emme, meidän on tosi vaikea ymmärtää aasialaista huumoria, ja saati sitten alkaa meille myymään sitä. Mitäs muuta? Sivuhahmot. No kuten mä mainitsin, Rob Schneider oli tässä. Jos ette tiedä kuka mies on, niin mies on koomikko. Itse kutsun häntä nimeltään Adam Sandlerin vasen kivespussi. Mutta koska hän on varmaan vittu jokaisessa Sandlerin leffassa, ja hän on aina se jätkä, joka on vähän rippauksen ärsyttävämpi vielä kuin Adam Sandler, mutta uskokaa tai älkää, niin hän selviää tästä elokuvasta oikeasti hyvin. Hänellä on muutama ärsyttävä kohtaus, mutta hän ihan oikeasti, hän hoitaa tämän tonttinsa ihan hyvin, ja ihan uskottava hahmo on. No, pahiksista, yksi pääpahiksista, Paul Sorvino. Mieshän on erittäin tunnettu ja karismaattinen näyttelijä, mutta tässä elokuvassa hän ei kyllä
mun mielestä hän ei sopinut tänne ollenkaan. Tää olisi pitänyt olla enemmän niinku... Mies sopii kuin nyrkki silmään, tiedätkö? Mafia-elokuviin, mutta tähän se ei. Se, että se näytteli Seijaan niinku veralaispäällikköön, niin vähän. En tiiä. Mutta eipä aleta sen kummemmin enää jaarittelemaan, joten mä lyön tähdet tähän kehiin. Tähtiä tälle tulee tasan 3,5 kappaletta. Olisin voinut antaa jopa yhdessä kohtaa enemmän, mutta mä sanoin, tässä oli liikaa myöskin niitä ärsyttäviä kohtia. Kuten siinä oli vähän sitä huumoria, tosi lapsellista sellaista. Käykää tilaamassa YouTubesta kanava tai Facebookissa peukuttamassa siitä. Siellä on alaosio ja videosäkki, niin sieltä löytyy kaikki Videospace-materiaali. Kiitos teille, me nähdään hyvin pian.